Moi kaikille! Täällä me mennään lumisessa suomalaisessa metsässä koirien kanssa. Yöllä on ollut kauhean myräkkä, on tullut lunta oikein huolella ja täällä on aivan ihanan kaunista täällä metsässä tänään meidän aamulenkillä. Ja mä aloin täällä miettiä, kun mä kävelin ja kattelin tätä kaunista luontoa, että sellainen asia, mistä haluaisin tehdä pienen videon, on metsässä kulkeminen ja metsässä liikkuminen koiran kanssa. Ja miksi se on muun muassa tärkeää koiralle. Mä joskus olin töissä koirahoitolassa ja siellä sitten ulkoilutin niitä erilaisia koiria ja toki vein kaikki aina vuorollaan metsään. Sitten siinä vieressä oli metsä ja pidin sitä tärkeänä, että ne pääsee metsään ne koirat. Ja sitten siellä oli yksi tämmöinen mäyräkoira, jonka mä vein sinne metsään. Mä ihmettelin, kun se varo kaikkea. Se niin kuin varo niitä käpyjä ja oksia ja kantoja ja kaikkea. Ja sitten kun mä vein sen takas sinne hoitolaan ja mä sit kysyin vähän sen taustoja, kysyin, että miksi hän se niin kuin käyttäytyi näin metsässä. Ja ne osasivat sitten kertoa, ne hoitolan pitäjät, että se johtuu siitä, että se on ihan täysin kaupunkilaiskoira. Eli ilmeisesti tällainen koira, joka kulkee ainoastaan puistoissa ja asfaltilla. Ja se näkyi siinä koiraksi kyllä ihan täysin, kun se oli siellä metsässä, missä oli neulasia ja kaikkea ällöttävää siinä maassa, niin se ihan käveli siellä silleen, ja tästäkö mun nyt pitäisi nauttia. Eli välttämättä sellaiset koirat ei osaa nauttia siitä metsäsolosta, jotka ei ole siihen tottunut. Mutta mä kyllä kehotan kaikkia totuttamaan oman koiran kulkemaan myös metsässä ja niin kuin iloitsemaan siitä luonnosta. Ja se, minkä takia se on myöskin tärkeää koiran hyvinvoinnin kannalta, niin on ihan samalla lailla kuin miten se on ihmisenkin hyvinvoinnin kannalta. Että se A, se liikunta ja sitten B, se stressitasojen laskeminen metsässä. Et Japanissa tuossa suositellaan, ihan lääkärit suosittelee, että esimerkiksi masennukseen, niin hoidoksi se, että menet metsään joka päivä. Ja sitä on tutkittu ihan tieteellisesti, että miten se metsässä olo vaikuttaa ihmiseen. Et esimerkiksi 10 minuuttia metsässä vaikuttaa jo sun verenpaineeseen, että se laskee sun verenpainetta. Ja sitten oliko 20 minuuttia metsässä taas vaikuttaa johonkin asiaan ja positiivisesti sun terveyteen ja sun kehon tilaan. Ja ihan samalla tavalla meidän koiriin. Eli se vaikuttaa positiivisesti myös niihin. Koirien kohdalla mä näkisin, että siinä on 2 aspektia. Se, että ne saa fyysistä liikuntaa ja että ne saa juosta, irrotella, ne saa avata niiden kehoa. Jos ne kulkee aina hihnassa, niin se vaikuttaa niiden kehoon niin, että ne alkaa menee vähän jumiin. Ne ei pysty tekemään niitä liikkeitä ja niitä käännöksiä, juoksuaskelia, mitä ne ehkä haluaisi, että ne sais jonkun lavat auki tai selän toimimaan. Että nyt on vähän tuolla jumi, kun nukuin väärässä asennossa, niin koira on kuitenkin 4-jalkainen eläin, se on luotu menemään lujaa myös. Niin metsässä ne pystyy irrotella ja mennä lujaa. Okei, koirapuistossa vapaana ne pystyy myös mahdollisesti irrotella, mutta se on vähän eri asia. Siellä on usein koirat on vähän stressaantuneita koirapuistossa, niin kun ne pissailee sinne ja kakkailee, vaikka siellä ei olisi muita, niin ne on jättänyt sinne niitä feromoneja ja hajuja. Eli kun sä viet sun koiran koirapuistoon, niin se ei rentoudu samalla tavalla henkisesti kuin miten se rentoutuu, kun se pääsee metsään. Eli se keho on se toinen aspekti ja sitten toinen on se mielen puoli. Ja sen mä ajattelen, niin kuin sanotaan tämä sanonta, että sellainen koira kuin omistaja, se pitää paikkansa. Monesti olemme sen huomanneet. Varmasti yksi syy on se, että me hankitaan sellaisia koiria, mitkä miellyttää meitä. Mutta sitten toinen syy on se, että me myös eletään niiden koirien kanssa joka päivä. Ja sitten ne koirat helposti niin kuin samaistuu meihin, meidän pelkotiloihin ehkä, meidän jännityksiin, meidän stressiin. Ja sitä kautta ne tavallaan muuttuu, ne imee meiltä sitä meidän huolta ja meidän arkea, meidän arkisia asioita. Ja jos ne ei pääse just metsää irrottelemaan ja niin kuin vapautumaan niistä asioista, niin se voi vaikuttaa myös niiden terveyteen. Et koira voi alkaa kehittämään sen henkisen puolen kautta myös sairauksia. Eli se vaikka sulla on vaikka uranainen
koiran omistajana ja se stressaa paljon ja koira stressaa sit siinä mukana ja on aina vähän kireä ja aamuisin käydään kireesti äkkiä siellä puistossa ja sitten mennään kotiin ja sitten se ovi pamahtaa kiinni ja koira jää sinne ja sitten se jää siihen kireeseen olotilaan. Se ehkä pääsee siitä vähän päivän aikana pois, mutta eihän se pysty irrottelemaan siellä asunnossa samalla tavalla, miten se pystyy sitten metsässä, kun sen tuo metsään ja päästään vapaaksi. Niin pikkuhiljaa se kireys alkaa niinku kertymään sinne koiran mieleen ja kehoon. Ja sitten siellä kehossa se voi alkaa aiheuttaa erilaisia ongelmia. Se voi aiheuttaa lihaksisongelmia tai ihan vaikka sisäelimissä. Näitähän on ihmisilläkin tutkittu. Samalla lailla koira on psykofyysinen kokonaisuus kuin ihminenkin. Mutta näiden 2 syyn takia on tosi tärkeää, että me välillä viitsimme vaivautua metsään koiriemme kanssa. Mä tiedän, että tosi monet ihmiset käy päivittäin metsässä. Jotkut jopa asuu ihan metsän liepeillä, mikä on aivan mahtavaa. Mutta sitten on paljon koiria, jotka ei pääse juuri koskaan metsään. Ja se on mun mielestä surullista. Ja mun mielestä koiran hyvinvoinnin kannalta pitäisi päästä vähintään kerran viikossa. Joka päivä on tietenkin se ihanne, mutta vähintään kerran viikossa metsää irrottelemaan ihan rauhassa. Syvälle metsään, missä on vapaasti irrotella, että ei tarvitse pelätä koko ajan, että jostain tulee joku toinen koira tai lenkkeilijä. Mutta täällä meidän Suomessa se on niin mahdollista ja se on niin ihanaa, kun täällä voi pitää koiria vapaana. Okei, täytyy vielä tähän huomauttaa pikkupointti ajokoirat ja muut mettäkoirat erikseen. Eli en nyt kehota kaikkia metsästyskoirien omistajia päästämään koiransa vapaaksi metsään. Et mulla on itsellä ollut tällainen vahvaviettinen mettäkoira ja sen kanssa metsässä kulkeminen saattoi olla sitä, että päästin hänet vapaaksi ja otin hänet sitten hihnaan vaikka 4 tunnin päästä tai päivän kuluttua tai vuorokauden kuluttua, mutta aina se tuli takas. Mutta se nenä vei niin vahvasti, että se metsä piti olla niin iso, että siellä oli oikeasti sit tilaa, ettei tullut vaaratilanteita. Mutta tämmöiset peruskaupunkikoirat kyllä yleensä pystyy päästään vähän pienemmissäkin metsissä vapaaksi. Mutta tämmöinen postaus tänään. Nautitaan tästä ihanasta Suomen luonnosta ja tuo meidän koirat myös nauttii siitä. Adieu!